opiskellut täysin vääriä asioita tätä niin kuin nykyistä hommaa ajatellut. Mä oon oikis ja kaupallinen tutkinto ja pitäisi olla insinööri ja biologi. Autoin eri ympäristöteknologiayrityksiä hyvinkin erilaisissa projekteissa, mutta sitten yhden projektin yhteydessä sitten törmäsin tähän kasvihuoneen puoleen. Ja sitten kyselin heiltä, että miksi ei ole ledejä kasvihuoneessa, ja kaikki ne vastaukset oli mun mielestä niin kuin outoja. Että sanotte, että ledit on kokeiltu, ne ei toimi, ja kaikki ihmettelee, miksi ne ei toimi. Että mulla oli ledikiinnostus, ja sitten tämä kasvihuonehomma tuli vähän niin kuin sivusta ja yllätyksenä, mutta sitten kun niitä rupesi miettimään yhdessä, niin sitä enemmän kuin sitä mietin, niin sitä niin kuin kiinnostavammaksi se homma meni. Kyllähän noin niin kuin ensimmäiset, niin kuin esimerkiksi ne ekat salattitestit on ollut tosi pelottavia. Et me luotettiin siihen, että se kasvitieteen kirja, niin se tietää, mistä se puhuu ja se spektri on hyvä. Niin me tiedettiin, että meillä on se spektri, niin eihän tästä voi tulla kuin hyvää. Mutta sitten kun se ei toiminutkaan, niin kyllähän silloin tuntui, että oli vähän tyhjän päällä. Hauska, jos me pystytään niin kuin löytämään täysin uusia asioita, uusia tapoja, niin kuin millä pystytään niin kuin valolla valoa käyttämään kasvien tuotannossa. Valoja tekee omaan teknologiaan perustuvia LED-valaisimia, joiden paremman valolaadun tai värikombinaation ansiosta kasvihuonetuotannosta pystytään säästämään merkittävä määrä energiaa, mutta myös parantamaan kasvien laatua. Laadunvarannus voi tulla voimakkaamman maun muodossa esimerkiksi yrteille tai värikkäämmän kukan muodossa kukkien tuotannossa.